niin, meillä täällä nauhoitus varmasti pyörii ja linkkariyleisö sieltä valuu pikkuhiljaa paikan päälle. Otetaan pieni strateginen alkulämmittely tässä torstai-päivä. Terveisiä syysflunssaisesta Tampereesta. Täällä on koko perhe kotona flunssassa. Tsemppiä vaan kaikille pienten lasten vanhemmille. Sanoisinpa, että tekoäly lastenhoitajaa odotellessa saa nähdä, koska semmoinen tulee, mutta välillä kävisi ikävä häntä. Hei, tervetuloa lämpimästi mukaan Exponential OS-webinaarisarjan ensimmäiseen osaan ja teemana tekoäly. Ennen kuin lähdetään introihin käsiksi, niin pieni alustus ehkä aiheeseen. Mitäs ihmettä me täällä tehdään tänään ja miksi? Ja tosiaan mun nimi on Sointu Karjalainen, mä oon sarjayrittäjä, aika monta hattua päässä, joidenkin mielestä se on vähän hassua, miten netti tekee kaiken, mutta mua auttaa tekoäly paljon. Mä oon myös Exponential OS:n perustaja ja oikeastaan tavoitteena on nyt myös näiden webinaarisarjojen myötä tuoda uusia teknologioita helpommin lähestyttäväksi ja ihan sinne strategian tasolle johtajille ja yrityksille. Me eletään aika jänniä aikoja, ainakin mun mielestä. Uudet teknologiat, ei pelkästään tekoäly, vaan ihan robotiikka, metaverse, kaikki kasvaa eksponentiaalista tahtia, räjähdysmäisesti, ne demokratisoituu, eli tulee vaan halvemmin kaikille saataville. Ja tämä aiheuttaa kyllä aikamoisia mullistuksia, väittäisinpä, jokaiseen yritykseen ihan alasta riippumatta. Ja toivottavasti nyt sitten meidän upean keskusteluköörin kanssa päästään vähän aukaiseen ehkä niitä solmuja ja ihmetyksiä ja kysymyksiä, mitä tuo kentällä on tullut ja löydetään vastauksia ja päästään yhdessä ratkoon sitten näitä haasteita ja mitenkä näihin uusiin teknologioihin nyt kannattaa hypätä mukaan ennen kuin mitään paniikkinappulaa painellaan. Mulla on ollut aikamoinen ilo ja kunnia, jos näin voi sanoa, työskennellä innovaatioiden ja startuppien kanssa kohta sen 20 vuotta ja pakko myöntää, nyt on eka kerta, kun mulla tulee yhtä aikaa hiki ja innostus. Ja tämä on aika hämmentävää itsellekin. Joka päivä tulee takavasemmalta joku uusi juttu, mitä ihmettä tapahtuu, ai näinkin voi toimia, näitäkin voi tehdä. Tämä on aika jännää aikaa meille kaikille johtajille ja yrittäjille ja ketkä vaan niin kuin näiden asioiden kanssa tällä hetkellä pähkäilee. Huomista on vaikea ennustaa. Ja aamulla kuulin aika mielenkiintoisen lausahduksen Geoffrey Hintonilta, jota on itse asiassa tekoälyn kummisedäksikin tituleerattu. Hän sanoi näin: ihmiset tulee olemaan maailman toisiksi älykkäin olento heti tekoälyn jälkeen. Ja kun mä aloin tätä miettiä, niin taas tuli hiki ja innostus ja apua ja mitä kaikkea tämä tarkoittaa, mutta onneksi meillä on upeat keskustelijat tänään mukana. Hei, tervetuloa lämpimästi Heli Laitila, maajohtaja IBM Systems Finland. Upeata saada sut mukaan. Ja IBMhän on oikeastaan tekoälyn pioneereja jo ennen kuin tekoälystä tuli tämä hype, niin aika upeata saada sun näkemyksiä ja sulla on varmasti tuntosarvet kentällä pystyssä aika vahvasti, että mitäs ihmettä tuo tapahtuu. Mahtava saada sut mukaan, Heli. Kiitos paljon kutsusta, mahtavaa olla paikalla. Mahtavaa. Sitten tervetuloa Tapio Levä, Head of Data and AI Business Telia Finland. En osannut kääntää suomeksi, kaipa se suomeksi taipuisi. En käyttänyt ChatGPT:tä. Tervetuloa mukaan ja upeata saada sun kokemuksia. Telialla on omat aika loistavatkin tekoälypalvelut yritykselle. Voidaan varmaan niitäkin sivuta jossain vaiheessa, mutta upeata saada sun kokemuksia ja asiantuntemusta myös mukaan. Tervetuloa. Kiitos kovasti, mukava olla täällä. Ja viimeisenä, ei vähäisempänä, Mikko Tikkanen. Meillä on yhteinen historia pitkältä ajalta.
väittäisin, että Mikko on yksi Suomen parhaita CTOita, ex-Aller, Grassman. Tänä päivänä hän jeesaa yrityksiä sit oman firman kautta tekoälyyn ja lanseerannut myös tämmöisen Lean AI-metodin, mikä on aika mielenkiintoinen. Katsotaan, jos päästään siihenkin pureutumaan, jos aika riittää. Tervetuloa Mikko mukaan myös. Kiitos, kiitos. No niin, jengi kasassa, mennäänkö asiaan? Mulla on 1 000 000 kysymystä, mutta otetaan rennoin askelin ja katsotaan, jos tulee yleisökyssäreitä tuolta linkkarikommenteissa, niin voidaan niitä ottaa sitten lopuksi myös vastaan. Ja nautehan tulee saataville sitten, eli ei hätää, jos kaveri haluaa kuulla myös, vaikkei tänään ehdikään mukaan. Mutta otetaan eka kysymys heti kärkeen. ChatGPT, joo, tuli. Mutta elämässä on paljon muutakin, mitä tekoälyyn liittyy. Mitkä on teidän kokemukset siitä, miten se arki on muuttunut sun omassa työssä ja teidän omassa organisaatiossa viimeisen puolen vuoden aikana? Heli, haluaisitko sä aloittaa? Naiset ensin. Kiitos, ehdottomasti. Kyllä meillä siis IPM:llä, mehän käytetään tekoälyä ja se on jouhevoittanut ja tehostanut huomattavasti päivittäistä työn tekemistä ja auttaa meillä tämmöisissä niin kuin hyvin ennakoitavissa, luonteeltaan toistuvissa tehtävissä ja tekee myös niin kuin niihin liittyviä aika perustavaa laatua olevia transaktioita, että vaikka HR- ja IT-tukipalvelut ja niissä tehtävät transaktiot, niin siellä tekoäly on mun päivittäinen apulainen, voi sanoa. Ja joo. Ja sitten tietysti kun johdan meillä myös teknologiayksikössä myyntiä, niin myynnin ennustamisessa ja budjetoinnissa me hyödynnetään tekoälyä. Ja toki sitten laajemmin ihan niin kuin koodin kehittämisessä, vaikka nyt applikaatioiden modernisoinnin puolella. Ja jos mä nyt niin kuin edustamani yhtiöni puolesta sanon, niin kuin sanoit Sointu tuossa alussa, niin kuin pioneerityötä tehdään tällä saralla, niin totta kai se näkyy meidän päivittäisessä tekemisissä sitä kautta ja on meille lisännyt merkittävästi liiketoimintamahdollisuuksia ja päästään auttamaan asiakkaita siinä, kun mietitään, että miten tekoälyä voidaan hyödyntää heidän organisaatiossa ja mitä nämä käyttötapaukset voisi olla. Joo, aika mahtavaa ja kuulostaa siltä, että tavallaan tiimi kuin tiimi teidän talon sisällä varmaan nyt sitten tekoälyä hyödyntää, että ei ole enää siellä pelkkä innovaatio-osasto tai koodariosasto, vaan ihan HR myöten, niin sehän on aika mahtavaa. Harva varmaan yritys vielä ihan sillä tasolla on. Joo, siis kyllä mä uskon, että me ollaan aika lailla edelläkävijöitä siinä ja ollaan kyllä huomattu ne hyödyt, että viedään myös ilosanomaa asiakkaillemme. Joo, ja syötte omaa puuroa niin sanotusti. Niin, kyllä. Mahtavaa. Voi että, olisi kiva kuulla. Täytyy miettiä sitten erilliset HR-tekoälysessiot ja muut spesifimmät aiheet. Teillä varmaan löytyisi jaettavaa jokaiseen alaan kyllä. Joo, ja mielellään totta kai järjestetään. No niin, heti seuraava sitten tulille. Kyllä tulille, just näin. Yes. Mahtavaa. No hei, entäs Tapio, mitenkä Telialla, teillä on myös omat tekoälytuotteet yrityksille, mutta miten se sun arjessa nyt, kun otetaan se viimeinen puoli vuotta, kovin hype tässä, niin onko arki muuttunut vai business as usual? No, on tämä muuttunut aika paljon, että meillä on organisaatiossa ehkä 2 näkökulmaa tähän. Tässä on tietyllä tapaa se meidän tekoälyn hyödyntäminen sisäisesti, erilaisten asiakasprosessien esimerkiksi kehittämiseen ja sitten tämä liiketoimintakulma. Ja jos mä lähden siitä sisäisestä puolesta, niin siellä tietysti me ollaan pitkään itse asiassa tehty tämmöistä älykästä automaatiota. Aloitettiin ohjelmistorobotiikasta, meillä on valtava legacy IT-stack tuolla taustalla ja niin kuin hirveä määrä asiakaspalveluprosesseja esimerkiksi ja paljon manuaalista työtä, niin sitä kautta ollaan innostuttu tehostamaan alun perin meidän toimintaa ja pikkuhiljaa sitä älykkyyttä on tuotu siihen lisää erilaisia dataa käsitteleviä tekoälymalleja. On
myyntisuosituksia rakennettu ja on esimerkiksi puheentunnistusta ja tekstianalytiikkaa, millä saadaan siitä asiakkaiden datasta hommat irti. Ja toisaalta sitten taas niin kun liiketoimintanäkökulmasta niin tämä data- ja tekoälybisnes tarkoittaa meillä vaikkapa esineiden internetin palveluita, teollista IoT:ta, väkijoukkojen liikkumisen analytiikkaa, crowd insightsia, mitä itse on pitkään tehnyt. Ja toisaalta tätä älykästä automaatiota palveluna. Ja nämä on niin kuin, tietopaneet on tehty, mutta näkisin, että niin kuin viimeinen puoli vuotta, niin nyt tämä generatiivinen tekoäly on tehnyt saman, minkä älypuhelin ja nopeat mobiiliverkot teki internetille. Eli ne on demokratisoinut tämän tekoälyn käytön, ja se on tullut ihan jokaiselle organisaatiossa ja asiakkaille helpommin ymmärrettäväksi, mitä mahdollisuuksia siinä voisi olla. Ja sen takia nämä keskustelut on kiihtynyt sekä meillä sisäisesti huomattavasti, mitä tässä pitäisi tehdä, ja toisaalta, miten meidän pitäisi kaupallisesti reagoida meidän ydinliiketoiminnassa ja sitten näissä suorissa data- ja tekoälypalveluissa. Joo, mielenkiintoista. Onko teillä, en tiedä voitko sanoa, mutta ihan strategiatasolla tehty päätöksiä, että nyt suunnataankin ihan puhtaasti niin kuin enemmän, vahvemmin nimenomaan tuon niin kuin tekoälyn suuntaan? Tuleeko kentältä painetta ja kysyntää? No kyllä joo, ja meillä on erityisesti varsinkin tässä sisäisessä tekemisessä meillä on iso strateginen teema, ja varmaan tuossa myöhemmin voi vähän avatakin sitä, että mikä on, että tämä on niin iso mahdollisuus tuottavuusloikkaan ja asiakaskokemuksen parantamiseen, että meidän on ehdottomasti syytä olla tässä mukana, ja sen takia se on isosti strategisena teemana meillä. Joo, no hyvä kuulla. Toivottavasti ehditään paneutua syvemmin. Mua ainakin kiinnostaa kovasti oppia, mitenkä ja kuinka teillä noita sitten tehdään ja mietitään. Mites Mikko? Sä oot vähän niin kuin kuitenkin sitten yrittäjänä erilainen hattu päässä. Ei ole isoa organisaatio vielä taustalla, niin miten se sun arki on muuttanut? Miten sä näet nyt viimeiset puoli vuotta? No siis onhan se muuttanut kyllä niin kuin, en tiedä onko vähän hyperbolista sanoa kaiken, mutta siis ainakin niin kuin esimerkiksi teknologian kanssa työskentely, niin onhan se muuttanut tosi paljon. Just kaikki niin kuin koodaamiseen liittyvät hommat esimerkiksi yleiseen sovelluskehittämiseen, niin onhan se jotenkin tuntuu siltä, että nykyään jos ei niitä AI-apureita ole käytössä, niin olo on semmoinen, niin kuin toinen käsi olisi sidottu selän taakse. Niin. Et kyllä se on niin kuin tosi paljon muuttanut sitä, että tavallaan se suuri juttu, mikä tässä on tapahtunut, on juurikin se, että tavallaan käyttötapaukset on muuttunut. Et ei puhuta niinkään tavallaan, mistä tämä suuri muutos tulee, että ei niinkään siitä, että meillä on vaan joku teknologia. Ja just niin kuin Tapio sanoi, että tämmöinen niin kuin demokratisaatio tapahtui, sitä kautta se nyt tulee niin kuin kaikkialle mukaan, ja se muuttaa ihmisten käyttötapauksia ja käyttötapoja, odotuksia tuotteille, jolloin sitten vaikka niin kuin, periaatteessa niin kuin mikä tahansa, mitä lähdetään tekemään, niin sit sulla on periaatteessa pakko olla siinä jossain vaiheessa nyt sitten jo AI niin kuin mukana, koska ihmiset alkaa odottamaan sitä pikkuhiljaa. Toi onkin jännä näkökulma, joo. Koska päästään siihen, että se on niin kuin by default, by design, AI on mukana lähes jokaisessa ja tuotteessa palvelussa. Päästäänkö tähän kuinka äkkiä? No, puoli vuotta, 6 vuotta. Tietyllä tasolla voidaan sanoa, että se on jo nyt mukana. Aivan. Melkein mikä tahansa sovellus, mitä kehitetään, niin siellä on AI jollain tavalla mukana. En osannut kuvitella, että näin olisi jo nyt, mutta joo. Se riippuu ihan siitä, miltä tasolta sitä katsotaan. Ja ainakin IBM:llä näin tuntuu olevan. Jokaisella departmentilla ja tuottajalla siellä on jo se oma tekoälynsä mukana. Että kyllä, joo, niin ainakin ne edelläkävijät. Okei. No miten Heli, mitä sä luulet, voitaisiko, kun nyt puhutaan sitten tavallaan tuottavuusloikasta ja yrityksillä on kovat paineet nyt niin kuin tehostaa ja irtisanomisia ja lomautuksia kuullaan joka viikko, niin voitaisiko tekoäly valjastaa löytämään uusia liiketoiminta- ja markkinamahdollisuuksia?
Ehdottomasti, niin kuin Tapio tuossa jo omassa avauksessaan sanoi, että kyllähän tekoälyä voidaan hyödyntää siihen, että saadaan myyntiä, markkinointisuosituksia. Sen avulla voidaan kuunnella ja voidaan luokitella ja analysoida tietoa ja kuluttajien käyttäytymistä ja miettiä, että mikä nyt sitten on se ratkaisu ja asia, mikä resonoi markkinassa. Ja toisaalta sitten myös niin kuin analysoida sitä, että mitä vaikka meistä yhtiönä tai meidän jostain toimista, mitä markkina ajattelee, että nähdäänkö, että okei, tämä on nyt se, mistä markkinoilla puhutaan ja mihin meidän kannattaa satsata, vai onko kenties meidän mielestä markkinassa väärä käsitys vaikka meidän kompetensseista tai jostain niin kuin yritysjärjestelyistä, ja me päästään vaikuttamaan myös siihen ja puuttumaan sitten niihin mahdollisiin niin kuin tarkistettaviin asioihin, mutta niin kuin ehdottomasti voidaan tunnistaa kasvumahdollisuuksia ja paikkoja, ja sitten toisaalta se, että jos niin kuin tehostetaan sitä oman johdon, myynnin, asiantuntijoiden tekemistä ja triviaalit tehtävät tehdään ja automatisoidaan tekoälyn tehtäväksi, niin totta kai siinä sitten vapautuu sitä oman asiantuntijuuden käyttämistä muihin tehtäviin ja kasvun rakentamiseen. Niin kuin monellakin tavalla vastaus on ehdottomasti kyllä. Joo, aika mielenkiintoista toi tavallaan niin kuin vapauttaa sitä aivokapasiteettia sinne, mistä ehkä eniten sitten on hyötyä. Miten sä niin kuin vertaisit nyt esimerkiksi vaikka siellä päätöksenteossa, nyt kun sitten pystytään hyödyntämään tekoälyllä, analysoidaan dataa, saadaan tavallaan ne meidän ihmisten vinoumat sieltä ehkä pois, niin miten sitä nyt sitten päätöksenteossa, mistä lähtee liikkeelle? Mitä se tarkoittaa? No siis kyllä mä näen, että meidän on ehdottoman tärkeää tietenkin ymmärtää ne mallit ja miten ne on rakennettu ja se, niin kuin pystyä validoimaan sen tiedon tai päätössuosituksen oikeellisuus. Mutta vaikka nyt tämä esimerkki ei ole nyt päätöksenteosta, mutta vaikka sovelluskehityksessä, niin meillä on esimerkkejä, että 85% siitä koodista on sellaista, mitä niin kuin sitten kehittäjä voi hyväksyä sellaisenaan. Ihan yhtä lailla johdolle päätöksenteossa tai myyntiennusteissa, vaikka me tehdään budjetointi, me saadaan tekoälyn pohjautuen suositukset, että mikä sen tulevan ensi vuoden esimerkiksi budjetin ja tavoitteen tulisi olla tekoälyn mielestä, mutta totta kai me validoidaan ja sitten jos nähdään siinä niin, että ei olla täysin yksimielisiä, niin ymmärretään, että mistä ne mahdolliset eroavaisuudet johtuu ja voi olla, että tekoäly on oikeassa, että ne pitää just selvittää ne taustat. Joo. Eli vahvasti myös päätöksenteon tuessa aika kova. Mitä sä nyt menee ehkä sinne laukalle niin sanotusti, mutta mihinkäs sitten kohta enää johtajia ja toimitusjohtajia tarvitaan, jos tekoäly pystyy tekemään jo nytten noin kun laadukkaita johtopäätöksiä, insightteja, auttaa päätöksenteossa. Mitäs tästä vaikka 5 vuotta eteenpäin, niin eihän meitä johtajia, mihin meitä sitten enää? Niin, kyllähän näitä niin kuin malleja pitää toki kehittää ja sitten siellä voi olla se yksi asia, mitä ei voi hyväksyä sellaisenaan ja mikä suositus nyt ei sitten välttämättä ole liiketoiminnan kannalta järkevä, mitä tekoäly ei ole huomioinut, vaikka toki niin kuin me esimerkiksi pyritään koko ajan tunnistamaan nämä vinoumat ja on kehitetty malleja, joilla niihin päästään puuttumaan, mutta se on silti edelleen ainakin tänä päivänä ehkä 5 vuoden päästäkin rengin roolissa ja sitten me tehdään ne päätökset. Joo. No niin, huojentavaa. Ehkä mä voin täältä sen verran vielä täydentää, että kyllä mä uskon, että juuri tämmöinen toimitusjohtajuus ja tämmöinen niin kuin suunnan näyttäminen ja viestintä, mitä sitten kun mennään korkeammalla tasolla, niin se on niitä asioita, mitkä kyllä säilyy vielä ihmisten tehtävänä. Me haluamme kuitenkin, jonkun pitää näyttää suuntaa, innostaa muut mukaan, ja mun on vaikea nähdä, että tekoäly tekisi sitä puolta. Se on hyvä työkalu siinä, mutta uskon, että tämmöinen johtajuus on
ja viestintä on iso juttu, missä sitten vielä ihmisillä on merkittävästi tehtävää. No Se, että niin. kommunikoisiko tekoäly yrityksen visio ja miten se visio lähdetään toteuttaa, niin en usko, että vielä 5 vuoden päästäkään. Joo, no niin. No hyvä. Ehkä mullakin riittää töitä vielä sitten tässä hetken aikaa. No mites Tapio, sulla on niin kuin hyvät tuntosarvet kentällä ja muuta, niin mitkä olisi tämmöisiä muutamia niin kuin äärimmäisen vakuuttavia, konkreettisia käytännön yritystarinoita, joko teidän asiakkailta, teiltä itseltään, millä aidosti sitä niin kuin mitattavaa kasvua on löytynyt puhtaasti tekoälyn johdosta? Joo, ehkä muutama esimerkki voitaisiin ottaa. Mä tosiaan mainitsin lyhyesti tuon myyntisuosituskulman, ja se on semmoinen iso juttu, mitä me ollaan jo pitkään kehitetty. Puhutaan tämmöisestä next best action-tyyppisestä mallista, käytännössä samasta asiasta, mitä vaikkapa Netflix tai Spotify tai Amazon suosittelee, mitä mahdollisesti sinun kannattaa seuraavaksi ostaa, perustuen siihen, mitä tuotteita tällä hetkellä on, ja mitä sitten muilla asiakkailla on ja näin edelleen, niin tämä on ollut meille sellainen, että me näytetään noita suosituksia yli 100 000 kertaa viikossa, ja niillä ollaan saatu Telian mittakaavassa ihan merkittävää lisämyyntiä. Käytännössä tuolla, niin kun asiakkaat asioivat meidän itsepalvelukanavissa tai on yhteyksissä asiakaspalveluun, niin se on paljon parempi, että sieltä ei anneta aina sitä samaa myyntisuositusta, vaan jotakin, joka todennäköisemmin resonoi sinne asiakkaalle, niin se on asiakkaallekin miellyttävämpi ja tuottaa konkreettista kaupallista tulosta. Joo, tavallaan personointi ja se asiakaskokemus saadaan ihan uudelle tasolle. Se on aika huikeata kuulla. Itse ainakin ärsyttää rehellisesti. Joskus ostin juuri uuden läppärin, Mac-merkkisen, ja sitten mulle myydään ihan väärän merkin tuotteita sen jälkeen, niin ei se resonoi. Ei kyllä, ja aika usein nettimainoksissa ärsyttää myös se, että sieltä tulee mainoksia niistä tuotteista, mitä sä olet jo ostanut, ja tyrkyttää uudestaan sitä, eli kyllä tämä on yksi semmoinen teema. Mutta sitten ehkä toinen, jossa päästään lähemmäksi tätä niin kuin generatiivista tekoälyä, on esimerkki tuolta Seemoren puolelta, Suomen suurimmasta kotimaisesta suoratoistopalvelusta, joka itse asiassa just tuossa päivittyi MTV Katsomo Plus-palveluksi, ja siinä itse asiassa on hyödynnetty vahvasti tekoälyä ja sitten sellaista niin kuin DevOps-tyyppistä kehitysmallia, jossa ne asiakasrajapinnassa toimivat henkilöt on vahvasti mukana palvelun kehityksessä. Ja homman nimi on siis se, että suoratoistopalvelussa kertyy valtavasti dataa asiakkaista. Siellä on isossa roolissa chattiaspa, ja sen lisäksi asiakkaille lähetään erilaisia kysymyksiä, kyselyitä, ja sitten tietysti siitä palvelun käytöstä saadaan tietoa. Ja tämä kaikki data on syötetty tämmöiselle tekstianalytiikkakoneelle, joka pystyy sieltä sitten nostamaan niitä tyypillisiä ongelma-asioita, kehityskohteita. Ja kun siihen yhdistetään sellainen innovatiivinen kulttuuri, jossa ne henkilöt, jotka palvelee asiakkaita, niin myös käyttää 30% työajasta sen palvelun kehittämiseen, niin sitä kautta on pystytty viisinkertaistamaan se palvelun asiakasmäärä, mutta se kontaktimäärä, mikä asiakkaalta tulee, niin on pysynyt samalla tasolla kuin aikaisemmin. Ja tämä on totta kai tarkoittaa sitä, että pystytään käytännössä samalla porukalle tarjoamaan parempaa palvelua, jossa asiakkaan ei tarvitse turhaan olla yhteyksissä, kun se palvelu kehittyy heidän tavallaan. Eli tällä on ollut niin kuin merkittävä vaikutus siihen asiakastyytyväisyyteen ja palvelun menestykseen. Aika huikeita lukuja mulle kuulostaa. Ja sitten mä rupean miettimään, että mitäs noinkin perinteisessä yrityksessä kuin Telia, niin saadaan sitten se henkilöstö mukaan, kun varmaan työtavat muuttuu ja kulttuuri täytyy ehkä vähän muuttua mukana, niin miten tuommoista muutosta nyt sitten lähdetään siihen liidaan? Menee vähän tekoälyn ohi, mutta tärkeä palanen mun mielestä. Joo, no tuossa on ehkä se hyvä puoli, että tämä Seemor suoratoistopalvelu tietyllä tapaa oli tämmöinen niin kuin sisäinen startuppi. Sillä oli selkeä niin kuin oma porukka, selkeä oma johtajuus. Se ei ollut tämmöinen meillä ydinliiketoiminta ja perinteinen liiketoiminta on aika matriisijohdettua kokonaisuutta, ja siellä on handoveria toisensa perään ja erityisasiantuntijoita vähän eri prosessivaiheisiin, mutta tuossa oli tiukka niin kuin nippu, se on paljon niin kuin johtamisesta kiinni ja sitten siitä innostuksesta, millä sitä tehdään, ja niiden hyvien toimintatapojen rakentamisesta, niin sitä kautta se syntyy, ja paljonhan tämä tekoäly käyttöönotto
on tämmöistä niin kuin innovaatiokulttuurikysymystä myös, että miten sitä saadaan rakennettua. Ja toi kyseinen palvelualue on semmoinen, missä se on onnistuttu meillä tekemään. Joo, mahtavaa kuulla, koska monesti mitä on isompien yritysten kanssa toiminut, niin siellä tulee semmoinen immuunisysteemi päälle, kun yritetään jalkauttaa uusia juttuja, ja se on niin kuin aika monelle tulee vastaan sitten pullonkaulaksi, mutta te olette osannut sen saada onnistuneesti. Mahtavaa, sekin olisi keissinä hauska avata joskus, joskus vielä tarkemmin auki, mutta aika vakuuttavia lukuja ja niin kuin järkeviä, käytännönläheisiä esimerkkejä. No mitäs Mikko? Tässä niin kuin tulee mieleen ei-koodarina, että mistä me nyt sitten johtajat ja tiedetään siellä strategian tasolla, DevOps on sulle tuttu, mistä ne niin kuin oikeat työkalut ja alustat löytyy, mistä me nyt sitten lähdetään sitä kasvua hakeen. Lean AI on sulle niin kuin hyvin tuttu ja resonoi itselle niin kuin Lean Startup innokkaana, niin miten tämä nyt linkittyy sitten noihin työkaluvalintoihin, jos mennään askel sisemmään vielä? Joo. No siis sinänsähän se kyyninen lähestymistapa siihen on, että sulla ei ole mitään mahdollisuutta valita sitä oikeaa työkalua, koska tämä kenttä etenee niin nopeasti, että niitä parhaita työkaluja, mitkä vuoden päästä on parhaita, niitä ei ole vielä keksitty. Käytännössä niin kuin jos halutaan varmistaa se toiminen niin kuin vähäkään pidemmällä aikavälillä, niin sitten täytyy vaan mennä siihen että varmistetaan se, että niin kuin yrityksenä, organisaationa pystytään liikkumaan riittävän nopeasti. On riittävä osaaminen ja niin kuin prosessit, mitkä ikinä siihen, että saadaan otettua esimerkiksi uusia työkaluja nopeasti käyttöön, koska niitä saattaa tulla niin kuin tyyliin viikon välein. Ja sitten pitää nopeasti pystyä kuitenkin niin kuin validoimaan, mitkä niistä on itselle niin kuin merkittäviä, mihin use caseihin mitäkin voidaan käyttää. Et ehkä se on niin kuin se lähtökohtaisesti ei niin kuin niinkään, ei ole sitä yhtä oikeaa ratkaisua niin sanotusti, millä voi varmistaa niin kuin oman toimintansa. No miten jos mietit niin kuin sun aiempia CTO-rooleja, sä oot päässyt aika sinne korkealle, sinne tavallaan yrityksen tasolla, strategisella tasolla miettiin, että mitä tehdään, millä työkaluilla ja kuinka, niin onko se niin kuin edelleen se tavallaan se tekkitiimi yrityksissä, joka sitten sitä työkaluvalintaa tekee, koska onko meillä johtajilla sitä osaamista, Heliä tai Tapio lukuun ottamatta, teillä saattaa olla, mutta itsellä ei olisi. No Helillä ja Tapiolla selkeästi on, se kävi jo selväksi tässä niin kuin lähtömetreillä, mutta niin siis, no se tavallaan kyyninen taas lähestymistapa siihen on ehkä se, että ei ole, eikä oikein voikaan olla, koska se tilanne etenee niin nopeasti. Mutta käytännössä niin kuin ihan asiantuntijallekin, joka keskittyy siihen, niin on vaikeuksia pysyä mukana. Mutta se hyvä puoli siinä on se, että semmoista sitä syvää osaamista ei tarvita. Niin kuin, ei johtajan tarvitse tietää, miten niin kuin, ChatGPT:n taustalla olevat mallit toimii. Vaan tarvitsee tietää, mitä niillä pystytään tekemään, mitä se vaatii, että niillä pystytään tekemään asioita. Ja kuinka me voidaan niin kuin, mitä se vaatii tavallaan meillä niin kuin yrityksenä, että voidaan ottaa niitä käyttöön, ja kuinka me voidaan niin kuin liikkua mahdollisimman nopeasti sinne suuntaan, että saadaan niitä käyttöön. Joo. No tuosta päästään sitten AI-sillalla niin kuin ihan strategian tasolle. Se vaatii sitten kuitenkin sieltä johdolta sitä päätöstä, että nyt näitä aletaan miettimään ja tekemään ja sieltä haetaan kasvua, niin mä nyt tulkitsen tästä keskustelua, että ollaan yhtä mieltä, että kaikkien yritysten pitäisi omaa tekoälystrategiaa pikkuhiljaa viimeistään nyt alkaa miettimään. Onko se näin? Tarviiko kaikki AI-strategian, Mikko? Kyllä, käytännössä. Siis realiteetti on kuitenkin se, että vaikka teknologinen kehitys pysähtyisi tähän päivään, että meillä on vaikea nähdä, että pysähtyy. niin, mutta vaikka jos otetaan semmoinen hypoteettinen tilanne, että teknologinen kehitys pysähtyy kuin seinään tänään,
niin silti niitä käyttötapauksia, uusia käyttötapoja näille jo olemassa oleville malleille, olemassa oleville AIille tulee koko ajan, jolloin tavallaan niitä uusia käyttötapoja, uusia mahdollisuuksia, uusia tuotteita, niitä tulee anyways. Niin kuin jollain tasolla sun olisi niin kuin hyvä miettiä sitä, että miten se nivoutuu siihen sun strategiaan ja yritykseen ja sun muuhun. Faktuaalinen tilanne on se, että niitä tulee anyways. Todennäköisesti se teknologian kehitys myös jatkaa kehitystä, jolloin nämä kaksi asiaa compoundaa ja niitä tulee vaan enemmän ja enemmän. Ja väitän, että se kehitys on eksponentiaalista, että hurjaa, jos se nyt pysähtyisi yhtäkkiä, että ei ole näköpiirissä ehkä sitä pysähtymistä. No en lähtisi lottoamaan sen puolesta, niin. Että se pysähtyy. Joo. Mites Tapio, teillä kuitenkin on nyt sitten ehkä jopa siellä strategian tasolla tehty niin kuin uusia suuntauksia, niin mistä nyt sitten lähtee liikkeelle? Mitenkä sitä tekoälystrategiaa lähtee sitten suunnittelemaan ja tekee? Olisiko vinkkejä heittää? Joo, no ensinnäkin tietysti niin, kyllähän tässä on aika vahva tämmöinen niin kuin koulutushaaste, tai just tämä, niin kuin minkä Mikko nosti, että oleellistahan on tietysti, että johto, mutta johdon lisäksi myös ne asiantuntijat ymmärtää riittävällä tasolla, mistä tekoälyssä on kysymys. Niin kuin, että pitää riittävällä tasolla ymmärtää, että voi miettiä, mitä se tarkoittaa siinä omassa liiketoiminnassa tai omassa roolissa, jos on vaikkapa siellä esimerkiksi yrityksen tukiprosesseissa toimimassa. Ja tietyllä tapaa mä en itse näe, että tekoäly on mikään tämmöinen irrallinen pala, että niin kuin se on vain jossakin, vaan se tekoäly tulee sinne jokaiseen toiminteeseen, ja sen takia ne parhaat ihmiset miettimään sitä, mitä se tekoäly tarkoittaa, niin ovat ne asiantuntijat, jotka siellä toimii, ja sen takia tämä nähdäkseni on koko yrityksen yhteinen harjoitus, eikä tätä voi ostaa pelkästään joltain ulkoiselta konsultilta, McKinseyltä tai muualta, vaan siihen on syytä valjastaa se koko organisaatio, ja silloin myös parhaat mahdolliset jalkauttaa se sitten sinne toteutukseen. Joo, kyllä. No eli päteekö tämmöinen niin kuin adapt or die -sanonta sitten, että nyt tähän junaan on vaan niin kuin kannattaa lähteä, jos haluaa pysyä yrityshengissä niin sanotusti. Et niin kuin mä sanoin alkuun, irtisanomisia ja lomautuksia kuullaan tässä nyt joka viikko, niin voisiko tästä löytyä nyt sitten se holy grail niin sanotusti? Joo, tämä oli semmoinen teema, tuossa viime viikolla oli toi Pörssisäätiön talousviikon paneelikeskustelu, missä oli mun lisäksi vaikkapa toi Microsoftin CEO Teemu Wikgren ja Nordean ja Fortumin edustajat myös, ja siellä tietotapaa pohdittiin tätä teemaa, että tietotapaa tähän on syytä lähteä, mutta itse siitä tekoälystä ei välttämättä pysty rakentamaan sitä kilpailuetua, vaan se kilpailu niin kuin siitä teknologiasta, vaan se kilpailuetu tulee enemmän sitten sekä siitä, miten sitä osataan soveltaa, että siitä, millainen se yrityksen data itse asiassa siellä pohjalla on. Ja se on semmoinen, mitä itse ainakin niin kuin keskusteluissa asiakkaiden kanssa pyrin korostamaan, että on hyvin oleellista, että se data on hallussa, koska se tekoäly tekee juuri niin hyvää jälkeä kuin missä kunnossa se data siellä pohjalla on. Ja sen takia usein vaikka haastan, jos keskustellaan vaikka asiakaspalvelukontekstissa, niin sitä, että otatko esimerkiksi talteen asiakkaiden puhedataa, pääsetkö kiinni siihen valtavaan datamassaan, jota se tekoäly on hyvä niin kuin analysoimaan, ja tämmöiset teemat on tietyllä tapaa, eli laitetaan se data kuntoon ja mietitään ne käyttötapaukset, ja tekoäly on teknologia, joka lähtökohtaisesti pian on kaikilla käytössä. Joo. Mikä sun fiilis on tuolta kentältä? Onko se data kunnossa vai vaatiiko useimmille jumppaa, mitä puhuit? Ei se valitettavasti ole kunnossa, varsinkaan niin kuin perinteisissä yrityksissä, joilla on valtavasti tietojärjestelmiä ja se data on hyvin usein erilaisissa siiloissa, erilaisissa järjestelmissä, niin siinä on paljon, ja tämä on tuonut selvästi painetta tuonne IT-organisaatioihin laittaa tämä asia kuntoon. Toisaalta mä näen, että tämä generatiivinen tekoäly käyttöliittymänä voi muuttaa myös sitä,
miten esimerkiksi niitä datan integraatioita rakennetaan ja täytyykö niitä järjestelmiä suoraan puhua keskenään vai voidaanko niihin esimerkiksi niin kuin päästä käsiksi tällaisten generatiivisen tekoälyn työkalujen avulla, eli se saattaa myös muuttaa sitä koko IT-arkkitehtuuria. Tästä varmaan Mikolla toki on enemmän näkemystä, kun olet siellä CTO-rooleissa toiminut, mutta niin kuin toivottavasti tämä tekoäly ja nämä uudet teknologiat helpottaa sitä datan saamista kuntoon. Miten Mikko sä koet, kun tämmöistä niin kuin valtavaa legacy-dataa siellä sitten yrityksissä on, niin mistä ne sitä lähtee niin kuin purkaan? No joo, siis, joo, no kyllähän sitä just niin kuin Tapio sanoi, että se data on se kaiken niin kuin ytimessä siellä, millä varsinkin kun puhutaan tavallaan sun omasta liiketoiminnasta, josta sinä tiedät parhaiten, ei ChatGPT, niin onhan se niin kuin ihan avainasemassa se data nimenomaan just siellä ja kyllähän se juurikin näin on, että nämä niin kuin uudet mallit mahdollistaa juurikin sen, että niihin päästään helpommin käsiksi ja niitä saadaan helpommin niin kuin hyödynnettyä. Mutta toki se vaatii sen, että sinne pitää pystyä rakentamaan esimerkiksi justiin niin kuin API ja sovellus niin kuin rajapintoja siihen dataan. Ja AI pystyy käpistelemään sitten sen rajapintaa suoraan. Ja tämä on yksi niistä asioista, mikä mahdollistaa just taas sitä niin kuin, mistä mä alussa puhuin, just sitä, että ei ole olemassa sitä oikeaa työkalua. Sun pitää vaan valmistella se sun organisaatiossa toimintatapa siihen, että sä pystyt ottamaan minkä tahansa työkalun nopeasti käyttöön. Ja ne data-apit on yksi niin kuin semmoinen tavallaan avain just siihen, miten sitä dataa saadaan lapioitua paikasta toiseen helposti, koska modernit työkalut ja modernit mallit osaa sen, että niille annetaan vaan, että hei, tuossa on sulle API, hae sieltä datasi. Aivan. No voisiko siinä nyt tämmöinen blondi-kysymys ihmettelee taas tässä, että nyt kun sitä dataa siellä, legacy-dataa on, ja jos mun tekkitiimi nyt ei ole, no on ne APIa käyttänyt, mutta ei ne nyt niin tekoälyllä ole vielä koodaillut mitään, niin pystyisikö niin kuin tekoäly valjastaan siihen, että se alkaisi perkaamaan sitä dataa ja ehdottaa, että mitenkä sitä nyt lähdetään sitten soveltaan, mistä lähtee ensin, priorisoimaan. Voisiko sen? Mitä tarkoitat lähtee ensin? Siis lähtee datan käsittelyssä ensin vai liiketoiminnassa vai missä? Datan käsittely, eli siellä on se legacy-datapaketti, massiivinen niin kuin ikivanhaa dataa, ja siitä vaan, niin kuin, et saa otetta, että mistä me nyt aletaan hyödyntää ja perkaamaan, niin voisinko mä kysyä ChatGPT:ltä, tai onko se sitten Watson X ehkä pikemminkin siellä yrityskäytössä, niin että mistä me lähdetään liikkeelle, jos ei meillä ole mitään hajua? No niin, no se on ehkä enemmänkin sitten, mä itse sitä, ei ChatGPTkään varsinaisesti voi tietää, että mikä se sun yritys on, miten se toimii, mikä on se kriittinen juttu siellä tällä hetkellä. Että kyllä se niin kuin Heli justiin puhui aikaisemmin, että kyllä siellä se ihminen niin kuin on kuitenkin semmoisena niin kuin majakkana siellä, joka pitäisi pystyä kuitenkin päättämään, että no okei, no toi on nyt se suunta, mihin me halutaan mennä. Toki niin kuin AI siinä auttaa aina, mutta se, että se pysytään, ja tämä on just sitä, missä tämä mun koko Lean AI niin kuin aatos elää juuri siinä, että lähdetään testaamaan jotain, kokeillaan, editään mahdollisimman nopeasti ne failure pointit, ja se liittyy siihen dataan myös. Koska se AI tarvii tietyt setit dataa, ja sun pitää löytää vaan ne, että okei, no se tarvii itse asiassa ton ja toi on legacy-dataa, miten me päästään siihen käsiin. Joo. No tästä päästäänkin nyt Watson X:ään, ja IBM:llähän on ihan valtava tuotepaketti mun mielestä olemassa, niin miten sä Heli niin kun lähtisit, tai miten te lähdette sitten, kun asiakas tulee, me haluttaisiin tehdä jotain, mutta jos ei he tiedä, että mistä lähtee liikkeelle, niin mitenkä sitten lähdetään auttamaan? Varmaan Mutella meni hetkeksi, niin yritäs. Joo, mä panin Mutelle, että ei keskeyttänyt Mikkoa. Niin, kaikillahan ei ole vielä AI-strategiaa ja ei ole välttämättä se visio kirkkaana, että mihin sitä tekoälyä haluaa lähteä käyttämään, miten haluaa hyödyntää sitä ja mitä kenties omia kyvykkyyksiä lisätä sen
tekoälyn avulla, niin silloin siinä tapauksessa, jos ei vielä ole valmiutta tai halua lähteä tekemään sitä, niin sit voi lähteä aina, niin kuin Mikko tuossa mainitsi, miettimään niitä use caseja, eli käyttötapauksia, että missä tekoäly voisi olla avuksi. Ja yleensä aika helppoja ja nopeita on erilaiset asiakaspalvelutehtävät. Siellä hyvin usein toistuu samantyyppiset kysymykset, ja vaikka nyt Watson X voi hyödyntää siihen, että analysoi niitä kysymyksiä ja sitten määrittelee, että no minkä tyyppisen tai sävyisen vastauksen sä haluat kirjoittaa sille asiakkaalle, kun hän kysyy jonkun kysymyksen. Haluatko, että se viesti tulee ystävällisessä muodossa vai haluatko sä, että se on hyvinkin tämmöinen niin kuin, en sano niin kuin käskytys, mutta ennemminkin niin kuin ohjetyyppinen. Eli sä voit ihan tyylistä lähtien määritellä näitä generatiivisia tekoälymalleja, että missä muodossa haluat asian kommunikoitavan. Ja erilaisia summeerauksia palavereista tai yhteenvetodokumentteja voi tehdä. Niin nämä on tämmöisiä helppoja käyttötapauksia, ja harva yritys kokee, että ei olisi tarvetta tehdä mitään tällä saralla. Että siitä pääsee pilotoimaan ja testaamaan näitä malleja, ja sitten ehkä sitä kautta miettii sitä omaa visiota ja sitten tekemään laajempaakin suunnitelmaa, että miten haluaa hyödyntää jatkossa omassa liiketoiminnassa tekoälyä. Koska nythän tämän generatiivisen AI myötä niin 80% yrityksistä joko jo hyödyntää malleja tai aikoo hyödyntää lähitulevaisuudessa. Että kyllä se on nyt kaikilla tarkastelussa, niin en mä tiedä kuka uskaltaa jättää tarkastelematta asiaa ja niitä hyötyjä, mitä voi saada sitten. Just näin. Ja mitä niin kuin strategiaan tulee, niin pitääkö siihen sitten valjastaa se koko kuitenkin organisaatio, jos sieltä sitten läpileikkaavasti haetaan niitä parhaita use caseja? Kyllä se kannattaa, koska sitten siis se, että eri liiketoiminnoilla voi olla erityyppisiä käyttötapauksia, ja sieltä voi löytyä sellaisia, että en mä näe enkä koe, että se olisi IT-tehtävä keksiä niitä käyttötapauksia. He tietää ja he voi antaa hyviä suosituksia, mutta yleensä parhaat oivallukset tuleeko tehdään niin kuin yli liiketoimintarajojen sitä yhteistyötä. Ja tukifunktiot on tietysti auttamassa siinä. Niinpä, aivan, joo. No niin, siirrytäänpä sitten mahdollisuuksista ja kasvusta nyt siihen vähän ikävämpään aiheeseen. Riskejä ja haasteitahan tässä piisaa, ja niin kuin Geoffrey Hinton vähän vinkkasi, hän ennustaa, että tekoäly menee ihmisten ohi, mikä kuulostaa hurjalta. Niin mitäs Tapio, sä koet, mitä niitä ne suurimmat riskit ja haasteet ja pullonkaulat nyt sitten on, kun sitä strategiaa aletaan siihen miettiä, niin ilman, että tukahdutetaan potentiaalia, mutta otetaan kuitenkin järkevästi riskit huomioon. Mitkä olisi sun vinkit? Jees, no tämä on tosi tärkeä teema, ja niin kuin sanoin, niin meillä on tämä strateginen ohjelma tämän tekoäly- ja generatiivisen tekoälyn ympärillä, ja siihen me ollaan perustettu tämmöinen Center of Enablement, niin kuin, käytännössä porukka, jonka vastuulla on sitten katsoa tätä kokonaisvaltaisesti huomioiden eri näkökulmat. Ja tietysti kun ollaan teleoperaattori, niin me ollaan hyvin tarkkoja yksityisyyden suojasta. Meillä on perinne niin kuin tämän niin kuin tietoturva- ja turvallisuuden parissa erittäin vahva, ja odotukset meidän asiakkailla ja jopa ihan lainsäätäjillä meitä kohtaan on paljon kovemmat kuin monia esimerkiksi internet-yhtiöitä kohtaan. Ja tämän seurauksena niin sen lisäksi, että me ollaan lähdetty vahvasti innostamaan ja kannustamaan meidän työntekijöitä käyttämään niin kuin tekoälyä, kokeilemaan ChatGPT:tä, niin sen lisäksi me ollaan heti alkuvaiheessa luotu selkeät guidelineit, ohjeistettu läpinäkyvästi, miten sitä tekoälyä on syytä soveltaa. Ja siinä meidän guidelineissa esimerkiksi nyt alkuvaiheessa, kun ei ole ollut tällaista
Telian omaa ympäristöä käytettävissä, niin on selkeästi ohjeistettu, että nyt alkuvaiheessa mitään Telian liiketoimintadataa näihin julkisiin chat-GPT:ihin ei pidä syöttää, ja sen lisäksi on oleellista, että arvioidaan tarkasti se, että mikä se lopputulos on, eli human in the loop on tällä hetkellä meille vielä erittäin tärkeää, eli se on aina ihminen, joka validoi sitten sen lopputuloksen, ja sen lisäksi tämmöinen läpinäkyvyys, eli jos sitä tekoälyä käyttää, niin sen myös läpinäkyvästi kertoo kollegoille tai ihmisille, niin meillä on tämmöiset tietyt periaatteet tässä taustalla, ja samanaikaisesti me ollaan työstetty vahvasti sitä, että me saadaan se meidän Telian oma yritysdata turvallisesti käyttöön ilman, että se karkaa julkisten mallien opetusaineistoksi tai siinä on riskiä esimerkiksi yksityisyydensuojan osalta. Ja tähän liittyen me saatiin vaikkapa viime viikolla käyttöön tämä Big Chat Enterprise, joka on nyt kaikilla työntekijöillä käytössä. Se antaa lisää mahdollisuuksia, koska sinne voidaan copypastea käytännössä sitä niin kuin, yrityksen omaa tietoa ja samanaikaisesti vahvasti odotetaan sitä, että saataisiin esimerkiksi nämä Microsoftin Copilot-työkalut, jotka suoraan tuohon SharePoint-ympäristöön integroituu ja sitä kautta. Eli tietyllä tapaa se, että tehdään tätä systemaattisesti, huomioidaan nämä kulmat, mutta samaan aikaan koko aika kannustetaan ihmisiä ottamaan se käyttöön. Joo. Toi tuommoinen ohjeistaminen, se on varmaan niitä ensimmäisiä askeleita, mitä kannattaa itse asiassa tehdäkin. Niin tuo selkeät pelisäännöt. Joo, hyvä vinkki, kiitos siitä. No mitäs Heli, nyt tavallaan ne eettiset kysymykset ja vinoumia tässä vähän jo sivuttiin alussa, niin miten niitä nyt kannattaisi ottaa huomioon? Oli se sitten ChatGPT tai Watson X, niin tai kannattaako niitä nyt siellä strategiatasolla ja muutenkin arjessa sitten huomioida? Miten se vaikuttaa? Siis ehdottomasti kannattaa ja pitää huomioida, ja se ei ole yksistään niin kuin yritysjohdon tehtävä, vaan se on, niin kuin Tapio tuossa sanoi, kaikkien, jotka käyttää niitä malleja, niin tehtävä. Et meidän pitää tietenkin tietää ja kysyä, että voidaanko me luottaa siihen, että myös tuotannossa ja asioiden muuttuessa ne mallit, mitä hyödynnetään, on luotettavia, ja sitten me pystytään tarvittaessa selittämään se, että miksi malli antaa sen tietyn vastauksen, minkä se meille antaa. Ja sitten nyt tietysti niin kuin se, mikä on huomioitavaa, niin tekoälyäkin kohtaan tulee säädöksiä, jotka nyt kesäkuussa tuli tämä AI-akti, hyväksyttiin, ja sen jälkeen pari vuotta siitä tulee laki, jota meidän kaikkien, ketkä hyödyntää tekoälyä, niin tulee pystyä noudattaa. Eli esimerkiksi tekijäoikeuskysymyksiä meidän pitää pystyä vastaamaan. Että kyllä tämä on erittäin relevantti kysymys, ja niin kuin meidän pitää pystyä koko ajan, kun me skaalataan myös näitä malleja, niin seuraamaan sitä, että ne kehittyy oikeaan suuntaan. Koska jos tässä Mikon puhumassa datassa meillä on vinoumia, niin helposti ne on siinä tekoälymallissa vielä suurempia kuin ne on meidän organisaatiossa. Niin meidän pitää tietää se, että jos meidän organisaatiossa on joku vinouma tai vääristymä, ettei me viedä alun perin sitä sinne malliin ja mahdollisesti vielä kerrannaisvaikutuksella oteta sitä omiin päätöksiimme. Niin sen takia me ollaan kehitetty ratkaisuja tähän, että millä nämä tunnistetaan ja pyritään estämään niiden syntyminen. Joo, ja teillähän oli hyvä esimerkki, löysin googlettamalla. Miten se liittyy jotenkin sukupuolirooleihin ja kuinka kun on vähemmän naisia talossa, niin miten, haluatko avata sitä keissiä? Se oli äärimmäisen mielenkiintoinen käytännön kautta noihin vinoumiin liittyen. No, se on niin kuin yksi konkreettinen esimerkki, että voi olla sukupuoleen, voi olla ikään, mihin tahansa vaikka vähemmistöryhmään koskeva vinouma organisaatiossa, koska voi olla, että sitä koskevaa dataa on esimerkiksi vähemmän, niin kaikki nämä niin kuin pyritään ja halutaan tunnistaa jo heti sieltä lähtötiedoista, ja tämä on yksi esimerkki, mitä olen käyttänyt. Joo, se avasi itselle ainakin silmät, että apua, näinpä se onkin varmasti, ja aika tärkeä aihe huomioida. Ja nythän itse paljon niin kuin Jenkeissä seuraa startup-markkinaa, niin siellä on jo ensimmäiset startupit kuollut ja kuopattu juurikin IP-asioiden takia
tekoälyyn pohjautuva tuote, mutta IP onkin ihan sitten Toisaalla. Niin, niin Niin. tätä on jo tapahtuu ja varmaan tulee Eurooppaankin nyt sitten lainsäädännön myötä, että tarkkana saa olla varmasti kaikki. Ja myös, että tiedostaa sen, että se alusta tai tekoälymalli, mitä käyttää, että minkälaisia rajoituksia siinä mahdollisesti on nyt vaikka tekijänoikeuksiin nähden ja että mitä kyseinen toimija sanoo siitä, että se on niin kuin erittäin relevantti kysymys. Ja viime kädessä tietysti johdon kysymys, koska nämä on sanktioituja asioita sitten, niin kuin kaikki tiedetään. Joo. No mites Mikko, sulla on niin kuin Lean AI lähtökohta, mihin itse olen tykästynyt kovasti, mutta sitten Lean on hyvin semmoinen startup-mainen lähestymistapa, että mennään ja huslataan ja kokeillaan ja rapatessa saattaa roiskua, niin mites nyt pitäisi niin kuin yritysten sit suhtautua, tavallaan ketterästi lähteä kokeilemaan, mutta sitten kuitenkin ottaa nuo haasteet ja riskit huomioon. Miten sä näet, mitkä olisi vinkit? Mitenkä Lean AI näihin vastaa? Joo, no siis juurikin tämän kyseisen eetoksen, jos katsotaan perinteisesti Lean-mallia, niin siellähän puhutaan paljon siitä, että niin kuin fail fastista ja löydetään product market fittiä ja kokeillaan jotain mahdollisimman nopeata. Se, mihin mä oon itse, kun mä oon noita prototyyppejä ja tuotteita tehnyt, niin on tavallaan niin kuin itse törmännyt siihen, että juurikin esimerkiksi vaikka se, mitä dataa tarvitaan, niin se ei saata sulla, jos sä lähdet rakentamaan jotain niin kuin, tuotetta, niin se saattaa sulla nousta esille vasta siinä vaiheessa, jos sä lähdet vaan pykätään sitä läjää, niin se saattaa nousta vasta siinä vaiheessa, kun sulla on oikeasti tuote läjässä ja sitten toteat, että itse asiassa eihän tämä nyt niin kuin toimikaan näin. Me tarvitaan toi data vielä tuolta lisää, niin kuin, että me saadaan riittävän tarkat vastaukset siitä, koska varsinkin niin kuin generatiivisen AI:n puolella, niin melkein mikä tahansa AI on käytännössä se on optimointipeliä, että saadaan niin kuin mahdollisimman niin kuin hyviä vastauksia, mallien kouluttamista, kaikkea prompteista ja kaikesta mahdollista lähtien. Niin se, että miten se saadaan mahdollisimman nopeasti vaan niin kuin, että mä keskityn nimenomaan siihen, että saadaan mahdollisimman nopeasti vaan testattua ja todennettua, että tämä vaikka kyseinen malli pystyy antamaan meille halutunlaisen vastauksen tällä datalla, mitä meillä on. Tai voidaan todeta, että itse asiassa me tarvitaan tähän vielä data X, joka on lukossa tuolla jossain läkaisujärjestelmässä. Ja nyt meidän täytyy miettiä, että miten me saadaan se sieltä ulos, jotta me voidaan oikeasti lähteä toteuttamaan jotain niin kuin ratkaisua. Mutta periaatteessa sama iteratiivinen sykli pätee tässäkin. Kyllä, ja se, että aloitetaan mahdollisimman pienistä luupeista. Joo. Että voidaan niin kuin mahdollisimman helposti ja nopeasti feilata se. Ja tavallaan sit kun saadaan niin kuin validoitua, että no okei, itse asiassa tämä kyseinen AI, kyseinen malli, kyseinen järjestelmä, mikä ikinä pystyykin tuottaa sen halutun järjestelmän, sitten mennään juuri tuohon, mistä Heli puhui aikaisemmin, että sitten siellä on se human in the loop kuitenkin. Että se Tapiokin taas puhua, molemmat taas puhua siitä samasta asiasta. Että sitten aletaan vaan, voidaan nopeasti alkaa prototyyppaamaan sitä, että se on semmoinen advisory ensin. Ja sitten pikkuhiljaa katsotaan, että no validoidaan, todetaan, että no itse asiassa tämä näyttääkin siltä, että se pystyy antamaan luotettavia vastauksia, niin sitten voidaan antaa enemmän voimaa, valtaa mitenkin. Toi kuulostaa pelottavalta toi voima ja vallan antaminen, mutta se on toisen webinaarin aihe ehkä varmasti. Hei, meillä aika raksuttaa. Otetaan viimeinen kierros. Yritetään lopettaa haasteiden ja riskien jälkeen positiivisella nootilla. Mitäs te ennustatte? Miltä maailma näyttää nyt sitten yritysten ja johtajien näkökulmasta 5 vuoden päästä? Ja onko siinä jotain, missä sitten te voisitte kenties oman yrityksen kautta jeesata kuuntelijoita? Niin vapaa kierros, kuka haluaa aloittaa? No, vuoron. Ole hyvä. Eli aloittaako?
Heli, aloita vaan, joo, ole hyvä. Joo. No kyllä mä uskon, että tekoäly pystyy kuromaan tätä meidän niin sanottua talent gapia kiinni. Jos ei ihan kokonaan, niin se voi auttaa siinä merkittävästi. Jos meillä jo viime vuonna oli 48% työntekijöistä alle 35-vuotiaita, me tiedetään, miten meidän ikärakenne tässä maassa kehittyy, niin merkittävää osaamista tulee eläköitymään ja me pystytään hyödyntämään tekoälyä. Jos nyt sanotaan, että puolet ihmisistä käyttää sitä, niin 30 vuonna varmasti kaikki. Ja sitten mä uskon, että me pystytään niin kuin kouluttamaan ja kehittämään näitä malleja niin hyvin, että me saadaan meidän työvoimapulaa helpotettua isostikin tekoälyllä. Jos yksi juttu pitää sanoa, niin tämä on mun vastaus. No toi on kyllä hyvä ja tärkeä vastaus ja aika mainio, eli ja tekoälystä tulee enemmänkin, kun nyt puhutaan paljon, että tulee syrjäyttämään meidän työpaikkoja, mutta sitten kun sen kääntää noin päin, niin itse asiassa siitä tulee meidän kaikkien työkaveri ja auttaa tohon pulaan, niin aika hyvä pointti. Ja jos on vielä sointu sanoa sen, että jos tekoäly vie työpaikkoja, niin kyllähän se tuo niitä myös, mutta ne on vaan erityyppisiä työtehtäviä, mitä se tuo. Että mä haluan ja aina korostan myös tätä puolta, että tekniikan pari vaan kaikki opiskelemaan, niin tulevaisuus on turvattu. No niin, mahtavaa. Ihanan positiivinen, kiitos siitä. Mites Tapio, 5 vuotta, miltä näyttää elämä? No, mä voisin tuon äskeisen, mitä Heli sanoi, niin summerata siihen, miten me tätä sisäisesti puhutaan, että ihmistä ei tule korvaamaan tekoäly, vaan tekoälyä käyttävä ihminen. Ja tietopaa tämä on se niin kuin yleinen, ja jos mä mietin 5 vuotta, niin teknologian kehityksen mielessä 5 vuotta on valtava aika. Mutta sitten jos me mietitään sitä organisaatiokulttuurin ja ihmisten toimintatapojen muutosta, niin siinä näkökulmassa se on taas aika lyhyt aika. Me ihmiset ollaan helposti aika urautuneita tietynlaiseen työn tekemisen malliin, ja yleensä mitä iäkkäämpiä ollaan, niin sitä hitaampaa se uusien asioiden ja varsinkin se toimintatapojen muuttaminen on. Ja tämä on itse asiassa semmoinen just iso koulutus- ja innovaatiokulttuurihaaste meidän organisaatioille, että miten me saadaan ihmiset ottamaan näistä generatiivisen tekoälyn työkaluista se tuottavuushyöty irti. Ja ehkä tähän liittyen sitten, niin huomasin, että tuolla kommenttipuolella oli Janne Ikalalta kysymys, että onko paneelilla näkemyksiä näistä autonomisten agenttien tulevaisuudesta, kun mehän nyt ollaan tietopaa puhuttu paljon tästä ihmisten aktiivisesta tekoälyn käytöstä, transaktionaalisesta käytöstä, ja kyllä mä näen, että tämä on sellainen kulma, mikä tuolta tulee, että oikeasti se tekoäly on vahvemmin siellä taustalla. Meillä esimerkkinä vaikka meidän tietoturvapalveluissa, mitä me tarjotaan, niin tietoturvapoikkeamien havainnoinnissa tekoäly on aivan loistava, eikä siellä kukaan ihminen aktiivisesti kysele, että onko siellä tietoturvapoikkeamia, vaan siellä tekoäly nostaa esille niitä havaintoja, ja samalla tavalla mä näen, että generatiivinen tekoäly muuttuu ehkä tämmöiseksi proaktiiviseksi toimijaksi, kun se kehittyy ja kun me alamme luottaa ja uskoa siihen, ja tämä tietysti edellyttää sitä, että se data on oikeasti hallussa, ja se, missä ehkä me voidaan erityisesti auttaa, on juuri se datan ottaminen haltuun, se datan kerääminen. On se sitten tuotantojärjestelmistä erilaisilla sensoreilla, on se asiakaspalvelun rajanpinnasta puheentunnistuksen ja tekstianalytiikan avulla, tai on se data edes tallessa mahdollisimman turvallisessa ympäristössä, kuten vaikkapa meidän Pitäjänmäen Helsingin datacenterissä, jossa sitten sille on hyvä paikka, ja se on Suomen maarajojen sisällä, mikä on tässä maailmanpoliittisessa tilanteessa erittäin hyvä asia. Joo, kiitos. Eli jopa niin kuin aika bisneskriittisissä toiminnoissa niin tukena. Mahtava kuulla. Mikko, epäkiitollinen viimeinen paikka, sulla on minuutti aikaa. Outsista. Joo, no nopeasti. Ehkä se, että niin kuin mikä tulee muuttumaan, on se, että meillä tulee olemaan todella paljon uudenlaisia tuotteita, bisneksiä, yrityksiä ja sun muuta. Että tavallaan tämä juurikin niin kuin AI tulee mahdollistamaan täysin uudenlaisten tuotteiden ja sitä kautta uudenlaisten liiketoimintojen, minkä ikinä rakentamisen ja niin kuin ilmoille plopsahtelemisen. Ja se saa multa innostuun kyllä niin. lailla. Tämähän on sitten juurikin se, missä mä yritän tosiaan itse sitten taas auttaa yrityksiä siinä, että
tavallaan pystytään ottamaan niin kuin erilaisia tekoälyjärjestelmiä niin kuin nopeasti, tehokkaasti, lean, agile, fail fast, näillä niin kuin metodeilla mahdollisimman nopeasti käyttöön ja niin kuin, saadaan arvoa ja tuotettua nopeasti ja mahdollisimman halvalla, ilman että tarvii lähteä rakentamaan vuoden Iisakin kirkkoa. Just näin. Kannattaa seurata Mikkoa linkkarissa ja olla siellä yhteydessä. Hyviä blogipostauksia ton tiimoilta ja rohkeasti vaan yhteyttä myös Heli ja Tapioon. Aika jäätävä kokemus on kyllä nyt tällä kaartilla. Tässä tuli itse opittua ihan valtavasti. Iso kiitos teille. Ja, kello lyö tasa, mutta mä yritän tästä kumpaan suuntaan mä heilunkaan, niin näkyy toi QR-koodi. Mitenkä päin mä näytän? Tästä näin. Käykää ihmeessä ottaa QR-koodia talteen. Siellä on meidän tämmöinen eksponentiaalinen testi. Saatte omat pisteet, kuinka eksponentiaalinen teidän organisaatio tällä hetkellä on, liittyen AI:hin, kaikkiin strategiaan, kulttuuriin, muuhun. Ja saatte omat pisteet sieltä talteen ja sitten, jos jätätte sähköpostin, niin saatte sitten verrattua omat pisteet muun muassa Googleen, SpaceXään, Uberiin, muihin innovaatioyrityksiin, missä heidän pisteensä menee. Eli sieltä ei kun kuikuilemaan ja iso kiitos. Meillä on seuraava webinaari 2 viikon päästä aiheena metaverse, industrial metaverse. Ja aika kova puhujakaarti silloin myös mukana, eli tulkaa linjoille, opitaan silloin vähän immersiivisiä kokemuksia ja mitäs ihmettä se tarkoittaa. Mutta iso kiitos kaikille kuulijoille ja erityisesti puhujille ja toivottavasti saadaan tilaisuus uudestaan jatkaa tästä. Kysymyksiä jäi vielä 1 miljoona ja toivottavasti saadaan palattua niihin. Kiitos ja hauskaa päivänjatkoa kaikille. Moikka! Moi moi! Kiitoksia. Moi. Moikka moi.